Kysymyksessä on 1970- ja 80-luvulla rakennetun omakotitalon lämpötalouden parantaminen. Tämä toteutetaan sisäpuolisella lisäeristyksellä EM-Foam 300-50 saneerauslevyllä. Rakenteena on höyrysulku, lastulevy ja tapetti. Saneerauslevyn pituus on 2600 mm. Mitataan ensin seinän korkeus, vähennetään siitä noin 10 mm ja leikataan levyt saadun mitan mukaan. Eristyslevyt nostetaan seinälle ja kiinnitetään muutamilla riittävän pitkillä kipsilevyruuveilla. Runkotutkalla löytyy runko, johon kiinnitykset voidaan tehdä. Levyt tiivistetään PU-vaahdolla huolellisesti saumoista ylä- ja alapäästä. Kun eristelevyt on kiinnitetty ja tiivistetty, kiinnitetään päälle peiteverhous, esimerkiksi kipsilevy. On huolehdittava siitä, että kiinnityksessä käytetään riittävän pitkiä kipsilevyruuveja. Asennuksessa kannattaa käyttää EK-kipsilevyjä. Kipsilevyjen kiinnittämisen jälkeen kitataan ruuvien päät ja levyjen saumat kitataan ja nauhoitetaan. Lopuksi tehdään toinen viimeistelykittaus ja hionta. Tämän jälkeen seinä on valmis maalattavaksi tai tapetoitavaksi. Nautinnollisia saneeraushetkiä toivottaa M-Foam.